Huomenta kaikille. HILMO, eli hoitoilmoitusrekisterikokonaisuus, koostuu itse asiassa kolmesta eri rekisteristä. Siellä on ensinnäkin terveydenhuollon hoitoilmoitusrekisteri, niin sanottu terveyshilmo, joka on siis tämä perinteinen HILMO. Se perustettiin jo 60-luvulla, eli sinne on kertynyt jo pitkät aikasarjat, ja sitä on käytetty hyvin paljon vuosikymmenten aikana. Terveydenhuoltohan oli silloin hyvin laitospainotteinen, ja tästä syystä HILMOon kerättiin aluksi vain vuodeosastohoitoa ja päiväkirurgiaa koskevia tietoja. Sitten kun terveydenhuolto muuttui yhä avohoitopainotteisemmaksi, tuli ilmeiseksi tarve muuttaa tätä tiedonkeruuta, ja niin sitten 90-luvulla saatiin julkisen erikoissairaanhoidon avohoito liitettyä tähän tiedonkeruuseen. Pitkään oli perusterveydenhuollon tiedonkeruu ja raportointi tällaisella aggregaattitasolla. Tiedettiin vain lääkärikäyntien ja hoitajakäyntien määrät summatietoina. Ja silloin ymmärrettiin, että tämä ei mitenkään riitä sosiaali- ja terveydenhuollon johtamiseen ja ohjaamiseen. Ja silloin perustettiin sitten avohilmo, sitä pilotoitiin 2000-luvun alussa. Ja koko maan kattavaksi tämä avohilmojärjestelmä tuli vuonna 2011. Tällöin siis meille tuli tämän perinteisen HILMOn rinnalle tällainen perusterveydenhuoltoa koskeva tiedonkeruu ja raportointi. Sitten tämä sosiaalihilmo, eli sosiaalihuollon hoitoilmoitusrekisteri, on ollut käynnissä vuodesta 1995. Siihen kerätään sosiaalihuollon laitos- ja asumispalveluja koskevia tietoja, ja kerran vuodessa tehdään tällainen kotihoidon laskenta. Kuten huomaatte tästä, terveydenhuollon osalta puuttuu näistä rekistereistä kokonaan yksityisen terveydenhuollon avohoito sekä yksityisesti tuotettu työterveyshuolto. Ja nyt yksi näistä isoista uudistuksista, joita on tulossa, koskee nyt tätä HILMO-tiedon keruun ja raportoinnin laajentamista yksityisen terveydenhuollon avohoitoon. Ja kuten Eeva äsken mainitsi, sosiaalihuollossa on sitten ihan omat uudistuksensa meneillään. Me ohjaamme tätä tiedonkeruuta oppaiden avulla. Ensisijaisesti toki muutoinkin sitten ohjeistetaan vastaan kyselyihin, ja ohjeita löytyy THL:n nettisivuilta. Terveys- ja sosiaalihilmossa on ollut tähän asti oma yhteinen oppaansa, ja avohilmossa puolestaan oma oppaansa. Tässä löytyy linkit näihin oppaisiin. Ne päivitetään kerran vuodessa tai kerran kahdessa vuodessa, riippuen siitä, kuinka pakottava tarve on tehdä jotain uudistuksia, kuinka isoista uudistuksista on kyse ja niin edelleen. Nyt näitä terveydenhuollon ja sosiaalihuollon oppaita ollaan yhdistämässä, eli tulee yksi yhteinen HILMO-opas, ja se on tarkoitus julkaista kesällä 2018. Tähän perinteiseen terveyshilmoon on kerätty tietoja tähän asti, tai oikeastaan viime vuoteen asti, kerran vuodessa, mutta tätä tiedonkeruuta on ajantasaistettu siten, että THL voi ottaa tietoja vastaan jatkuvasti. Kuitenkin toivottu tietojen lähetystiheys on kerran kuukaudessa. Tämä johtuu muun muassa hoitojaksoista, jotka yleensä kestää keskimäärin 3-4 vuorokautta, ja tällöin on ollut mielekästä ajoittaa tätä tällä tavoin kerran kuukaudessa tapahtuvaksi. Kuitenkin jos tietoja, siis tämä kerran kuukaudessa tapahtuva tiedonkeruu on ollut siis vapaaehtoista toistaiseksi, se on kyllä koko ajan laajentunut, ja tietoja on alkanut tulla yhä useammista toimipaikoista kerran kuukaudessa. Jos näitä tietoja ei lähetä meille kerran kuukaudessa, niin silloin tämä koko vuoden tietojen viimeinen palautuspäivä on helmikuun viimeinen päivä. Avohilmoon tietoja lähetetään kerran vuorokaudessa. Tämä on vähän helpompi toteuttaa, koska tässä on kyse vain käyntitiedoista.
ja sosiaalihilmoon tiedot lähetetään kerran vuodessa. Kerättävien tietojen määrittely perustuu erilaisiin näkökohtiin, sillä totta kai vaikuttaa taustalla lainsäädäntö, mutta lähdemme siitä, että nämä olisivat mahdollisimman pitkälle sellaisia tietoja, joita myös tuottajat itse keräävät ja käyttäjät. Sitten tietysti arvioidaan aina tietojen merkityksellisyyttä valtakunnallisesti ja sitä, että niitä voitaisiin käyttää myös vertaiskehittämisessä. Ja sitten tämä periaate kertakirjaamisesta, eli meidänkin tavoitteena on se, että näitä tietoja kirjattaisiin tietojärjestelmiin vain ja ainoastaan kerran, mutta niitä tulisi voida käyttää silloin eri käyttötarkoituksen, esimerkiksi toimipaikan, sairaalan tai muun tuottajan johtamiseen ja organisointiin, laskutukseen tai sitten näihin valtakunnallisiin rekistereihin. Toki ne tiedot voivat sijaita eri järjestelmissä tuottajaorganisaatiossa, esimerkiksi potilastietojärjestelmässä, leikkaussalijärjestelmässä tai taloushallinnon järjestelmässä tai muualla. Tässä näkyy tämä prosessi. Tiedot kerätään toimipaikkojen tietojärjestelmistä, toivottavasti mahdollisimman automatisoidusti. Siinä käytetään koodistopalvelun luokituksia. Tässä näkyy myös tämä punainen kirja opas, jota käytetään näiden tietojen poiminnassa. Tiedot siirretään mahdollisimman ajantasaisesti THL:ään. THL:ssä tiedot tarkistetaan ja sitten muodostetaan erilaisia raportteja, esimerkiksi kuutioita ja tiivisteitä tai perinteisiä tilastoraportteja. Ne on kaikki saatavilla THL:n verkkosivuilla. Tässä esimerkkejä kerättävistä tiedoista. Yleensä tämä kaikki rakentuu käynnin tai hoitojakson ympärille siten, että kerätään ensin tiettyjä perustietoja potilaista tai asiakkaista. Sitten täytyy tietysti mukana olla palvelun tuottajaa koskevia tietoja käynti- tai hoitojakso syitä. Ne ovat hyvin tärkeitä sekä hoitojakson tai käynnin aloitusajankohta ja lopetusajankohta. Ja sitten näiden tiettyjen perustietojen ympärille rakentuu muuta tiedonkeruuta, esimerkiksi jonotusta, lähetettä koskevia tietoja tai perusterveydenhuollossa yhteydenottoa ja ajanvarausta koskevia tietoja, hoidon kiireellisyyttä, rokotuksia ja muita fysiologisia mittauksia tai tiettyjä erityisryhmiä koskevia tietoja. Teille ehkä on tuttu avohilmon yhteystapaluokitus, joka kuvaa sitä, miten ammattilainen ja asiakas tai potilas kohtaavat, onko käynti vastaanotolle, oliko yhteydenotto, tapahtuiko se etänä vai oliko joku muu tapa, jolla ammattilainen ja potilas ja asiakas kommunikoivat. Tähän tulee useita uudistuksia ja täällä pyritään ottamaan huomioon paremmin muun muassa tämä etäasiointi, johon jatkossa tulee muun muassa kaksi luokkaa, reaaliaikainen ja ei-reaaliaikainen etäasiointi. Sitten tähän pyritään sisällyttämään osa Hilmon, eli tämän perinteisen terveyshilmon palvelualaluokituksesta, joka taas erittelee sitä, että oliko kyseessä vuodeosastohoitoa vai avohoitoa. Erikoisalatiedon käyttö laajenee ja se pyritään saamaan kaikilta sektoreilta, myös yksityiseltä sektorilta. Tämä kiireellisyyttä koskevaa tiedonkeruuta pyritään yksinkertaistamaan. Tässä tietysti joudutaan ottamaan huomioon myös lainsäädäntöä. Tällä hetkellähän esimerkiksi avohilmossa on ollut käytössä kolme luokkaa, on ollut päivystystä ja sitten hoidon tarvetta on arvioitu esimerkiksi 1-7 päivän sisällä tapahtuvaksi ja sitten on tämä kiireetön hoito. Eli tähän joitakin uudistuksia siis tulossa myös. Sitten täytyy ottaa nämä sote-uudistuksen vaatimukset, kuten asiakasseteli ja henkilökohtainen budjetti ja sisällyttää ne tähän tiedonkeruuseen. Tulossa on myös joitakin lisäyksiä ja tarkistuksia, jotka toivottavasti osaltaan parantavat tätä tiedonkeruuta. Aikataulu
Meillä on 5. helmikuuta tällainen työpaja, jossa käydään tätä uutta tietosisältöä läpi yhdessä eri alojen asiantuntijoiden kanssa ja sellaisten henkilöiden kanssa, jotka tuntevat näitä sosiaali- ja terveydenhuollon tietojärjestelmiä. Ja tarkoitus olisi, että tämä tietosisältö olisi valmis keväällä 2018. Ja tämä uusi yhteinen opas on tarkoitus julkaista kesällä 2018. Eli tarkoitus on käydä näitä uudistuksia vielä kentän kanssa läpi ja varmistaa se, että ne toimivat myös kentän näkökulmasta ja palvelisivat sitten kaikkia osapuolia mahdollisimman hyvin. Kiitos. On hyvä mahdollisuus kysyä Jutalta. Minä kysyn yhden. Saavatko tietojärjestelmätuottajat tulla pajaan? Tervetuloa. Että olisi varmaan tosi hedelmällistä, että sekä kirjaajat että tiedonjärjestelmätuottajat olisivat siellä yhtä aikaa. Kyllä. Ja sitten me yritetään ryynätä niitä yhteen, eikö niin? Oliko vielä jotakin kysyttävää Jutalle? En nyt tässä vaiheessa näe. Eli niitä varmaan sieltä sit sitä Webropol-kyselyn kautta niin vastaillaan niihin sitten sähköisesti. Kiitos Jutta. Jatketaan eteenpäin.